Entäs sitten seuraavaksi? No kato, kun ne koulutuspoletit on ostettu, niin sitten sä pääset valkkaan oman koulutuksesi haluamalles ajalle. Ja kun koulutus on varattu, niin se tulee kato näkyviin jo etusivulla valmiiksi. Ja sitten koulutuspäivänä sen kun vaan liikkaa koulutuksen päälle, ja siitä sä sitten pääset aloittaa sen koulutuksen. Aha, sitten mä katon koulutuksen. No, mitäs seuraavaksi? Lähetäks mä todistuksia jonnekin? No et todellakaan lähetä mitään minnekään. Kouluttaja tekee kato sen sun puolestasi. Koulutuksen suoritus tulee sitten kato näkyviin koulutukset välilehdelle. Sitten kun sä suorittanut kato kaikki 5 koulutuspäivää, niin sä voit hakea ammattipätevyyden uudistamista ajovarmasta. Käyt vaan klikkaamassa ajanvarauksen niiden sivulta. Vai niin? Sä varmaan käyt sitten kaikki koulutukset Fleetskillsissä. Joo, kyllä näin on. Se on niin helppoa, kun kaikki on täällä kato keskitetysti. Koskas muuten meinaat itse aloittaa? No, katsotaan nyt. Oli se oikeassa. Näinhän nää pitää suorittaa. Fleetskillsissä.